Hei hieno chavris, mun nimi on Dokke, tervetuloa uuden reagoinnin videon pariin. Tänään ei katsota mitään animaatioita eikä mitään muuta TikTokia, vaan tänään katsotaan ihan Fortnite-hauskoja momentteja. Jos on lisää tällaisia hauskojen Fortnite-reagointivideoita, niin pistä likeä tilaa mun kanavaa ja käy tsekkaa, jos sä pelät Fortnite, että sulla on itemisopi se Dokke-koodi. Se tukee mua täysin ilmatteeksi ja sulla on tapa tukea mua, niin missä tuki. Hei, kun mennään videoon, niin jos tää video saa tuot likeä, niin ensi Fortnite-reagoinnin video on täysin sitä, että me katsotaan mun klippejä, mun ottomia klippejä, mun oman gameplayn klippejä, mitkä olisivat tosi leijoja. Joten ihan susta kiinni, jos olet nähnyt mun klipit, niin like putos, mennään videoon. Että käydään tsekkaamassa, että mitä nää Fortnitein, tiiäksä, onks nää Fortnite-reagoinnin videot yhtä hyvät kuin normivideot, tiiäksä, käydään tsekki. Tässä vaiheessa pistä liike, hei, liike tuolta liike, niin tulee uusi video, paat kakkonen tästä. Aa, tää on tää uusi glideri, tää lentää ufollaa, bublaa, kyllä mä en oo ikinä pelannut bublaa. Oi, että muuten, onks toi glideri tommonen? Mitä vitsi, mä en tiedä, että se glideri oikeesti on tommonen, lol. Mikäs siinä? Oo, oh, chilling, yksi ufo tappoi tosta noin, damn, nice, nice, nice. Fortnite Battle Royale, oi, toi on vanha kunnon. Logo, se on ihan sikakova. Mitä tää tekee? Uif, on menossa keissä. Tuo Rocket Raidas sitä edes tappu, kun se osuu seinään. Mitä vitsiä? Okei, okay, Bambi. Kyseessä Bambi ja Bambi fight. Boom shakalaka, nice. Siitä niin kuin tää. Mitä viitalaa? Finish her, tämä menari. Ei viitala auto keissä syy tota. Oh, tää on Julie skinny. Julie skinny. Sä jää auton alle. Oh. Venä, kuuleeko sä tähän? Mitä viitalaa? Ai, että laama. Onks toi joku liikkuu? Kolme laamaa! Mitä viitalaa? Walk to actual. Sä et, niinku, sä et, siis sulla on 0% chance saada noin kolme laamaa tosta. Okei. Okay. Nice. 72. Aa, toikin ampuu, mut se ei näytä sitä animaatiota, että se ampuis. Tai se ei näytä sitä, että se ampuis. Mitä viita? Okei. Okay. Tuli puhelimen muuten, toi puhelimen se tuppi. Kanat muuten ei enää pelissä. Okei, tää ei muuten lensi niinku mappin ulkopuolelle aloitussaarelle päin. Mitä viitalaa? Nice. Ufot. Onneksi näin ei enää areenassa. Mä en pelaa itse, mä en itse pelaa paljon areenaa, mutta eikö publaa siis. Koska areena on paljon parempaa kuin saa siffoja, että kaikki muutenkin areenapojat keisattuu. Ah, se voitti sen. Ta-ta-ta-ta. Fardior Leon Ferrari keissi. Mikä vitsi tää on? Mikä muoto tää on, että tää pystyy propiksi mennä? Mitä vitsi tää tapahtuu? What's going on, man? I don't know what's going on. Mun pää, just niinku mun pää ei kestä tällä hetkellä tätä. Mulla ei mitään hajua, mitä täällä tapahtuu. Eikä sille ei halua kysyä, eikä niinku sille ei haluakaan tietää. Okei, okay, loppujen lopuksi se räjähtyy, ei siinä mitään. Thanos vastaa yks. Älä viitti. Shock. Okei, okay, tietää. Avengersin katsojat tietää, mitä tää tarkoittaa. Miten tää lähti lentoon tossa taksissa suoraan? Mitä vitsi? Oh my god, mikä bugi. Sä legit voit voittaa peli. Toi lentää, toi lentoglitchi. Legit se lentää vaan. Näinkin lentää. Ah, uvo otti molemmat kantoa. Nice. Mitä? Supernopeus vielä kaiken lisäksi. Meneekö tässä eteenpäin yhtään? Tää näyttää niin, tää näyttää häkkeriltä. Toi näyttää oikeesti häkkerimovementilta. Sen verran voin sanoa teille. Toi jäi jumi. Jäi jumi. Mikä toi on? Mistä oli kiinni? Tai minkä päältä oli? Aa, oh, Harley Quinn. Minkä jutun päältä oli äsken? Mitä vitsi tääkin tekee? Ufot oikeesti, ufot. Helikopterit oli oikeesti parhaimpia. Tää lentokoneet oli oikeesti parhaimpia juttuja. Helikopterit ei ollut niin kivoja, mutta lentokoneet oli parhaimpia. Tää lenti taas. Ufot tuo niin paljon bugeja tähän peliin, mä en tykkää sitä yhtään. Muten jos et vieläkään tilannut, niin tässä vaiheessa sulla menee 2 sekuntia, alas 2 sekuntia tilata mun karvan tilaa ilmeisesti. Käy tsekkaa ensi kerran, kun sä menet Fortnite, että sulla on itemisopiste Dokke-koodi, mulla muuten sulle käy näin. Tai siis ei käy näin, jos sulle ei koodi, niin sulle ei käy noin, sä vaan oisit kuollut falliin. Mut jos sulla on sulle Dokke-koodi siellä, niin se olisit niin, että sä tehnyt ton saman tempun. Box! NT, sä yritti vielä roskikseen ilman follow make. Äiti. Aa, tää oli tää, kun yritti hakee, tiiä, ufoi. Tää on ufo skini vielä päällä. 4 tuntia se on pelannut tossa. Muistatko, että ennen tätä seasonia oli just ufo, tietkä? Ilmestyi riski ja se tuli vihdoin. Mikä todennäköisyys, että se vielä sanoi tollasia asioita, sit saman tien se tuli. Oh my god. Mä en ite niinku kokenut viime seasonin yhtään tuota ufo juttu. Tuo antoi myös full shieldit sulle ja heittyis tonnekin muualle. No ei kai. Okei, mitäs tää tekee? Ufot taas. On, ne on samat tiimiskinit. Ai vitsöis. No oli molemmat, otti molemmat tol. Okei, tää driftaa. Siis mä en edes tiedä, että tällaisia bugia on olemassa. Ja auto meni pois, nice. Fistikki chillaa tossa noin, kun tää. Marshmallowkin oli tossa.
Älä viitti. Omaa nilkkaa osu toi. Toi osu. GG's in the chat. GG's in the chat. Miks tekis noin? Mulki on niin monta kertaa, kun mä yritän hakata seinää, niin mä hakata vahingosta just tota bensakanisteri, jonka takia mä oon kuollu. Don't do that. Tappoks toi just on? Miks se tää on? Onks tää uusi mappi, mitä mä en tienny? What? Oliks joku limited mode? Laitas kommenttiin, mikä toi äsken oli, toi alusta, minkä toi päällä oli. Se oli joku iso alusta, mikä näkyy myös mapissa. Mun mielestä se on joku muoto vaan. Yes sir. Yes, sir. Oi! Älä viitti, rakenna alas hyvä poikanen! Ei näin. Not like that. Not like this. Noniin, onnittelut. Olet todella huono pelaamaan tätä peliä. Tossakin kato just tommonen juttu. Siis nää uudet itemit muuten, sä pystyt craftaa noilla juttuja, mitä mä en tienny. No mä saan siis turhin itemit, mitä mä oon nähny. Hyi, että. Sen takia Hollow on niinku pilattu tällä hetkellä, sä et pysty fightaa siellä. Eli sä niinku legit mei harjoittelee sinne fightaamista ja liikkumista. Jos sulla on movementti gotossa, low gravity mestas, niin sä poppaat. Kuten tällä on. Tää poppaa passiivisesti. Rigman poppings. Ai ja autolle mentiin päältä vielä. Mä vaan ymmärrän, niinku okei, sä pystyt double jumppaa, sit sä meet nopeammin tosta just low gravity alueella. Mitä vitsi sä teet? Rick and Morty, tai Morty. Eiku Rick. Kumpi toi on? Toi on myös Ricky. Joo, Ricky. Se tappu kaikki ja tappu itse loppujen lopuksi. Mitä vitsi? My game is wigging. I'm dead. Netti lähti. Laita alas kommentti, jos oot kokenut ihkin tällaista. Suomessa oikeesti aika monen lähtee netti, mut Suomessa on oikeesti... Suomen netit on oikeesti todella nopeita, todella hyviä ja ne on todella halpoja. Turkissa mun mielestä niinku sä et saa... Mitä vitsi? Missä toi zipline? Mitä vitsi? Semmonen! Niin Turkissa et saa... Tääkin on joku modi kyllä. Ui, surfilauta, mä kellon ton kaiterin. Oi, lentokoneet! Mulla on niin ikivä lentokoneita. Mut niin Turkissa et saa niinku 20 megaakaa varmaan. Et todellakaan. Se maksaa niin... Varsinkin se, että Turkissa saat niinku... Sä et saa rajatonta nettiä, mun mielestä. Sun tää niinku maksaa per käyttö. Mikä on silleen niinku striimaajille sun tai jos oot striimaajille sun tai maksaa ihan sikana. Jos sä lataa jonkun videon, niin se maksaa myös ihan sikana. Uff, bouncerit, ikävä bouncereita. Tulisipa bouncerit takaa, meillä on vielä launchpadit tällä hetkellä. Launchpad plus bouncer, shaak, ois niin kova. Oi muuten mullakin on yksi tollanen klippi. Hei, jos tää video saa yli 1000 digiä, niin mä tuun näyttämään, me tullaan reagoimaan mun klippeihin, mitä mä oon klipannut. Mulla on varmaan yli 200 klippiä, niinku sellaisia go to moment klippejä, missä mä oon niinku stripannut jengi ilmasta ja antanut mitä ihmeellisiä shotteja ja tällaisia, niin jos tää video saa 1000 likeä, niin mä tuun ensi videossa, ensi Fortnite reagoinnin videossa, me tullaan katsomaan mun klippivideoita. Koska mä ite katon niitä aika usein, yksin vaan. Mitä vit... Kauanko on tolla meidän tehdä toi klippi? Team Rumble, kuka pelaa season 7 Team Rumble? Nyt herätään pojat ja ystävät ja kaikki sisaret. Tos, triple. Monta tappoa toi otti just toi, hyi vitsi, se otti 4 tappoa tosta noin. Kuita. Viides. Black some booty, eli... Näitä mä vaan ymmärrän, miten joku ei vetää tollasii godshotteja. Oi, että okei, tää on vähän vanhempi. Ai, että hunting rifle is the best gun, bro. Impulset tosta noin 220, tää pelaa muuten input lagillä, ei vaan 300 pingillä. Otti taas monta tappoa, se olisi muuten itikin kuollut, jos se saanut siphoneet tosta ekasta tapasta. Box. Hunting rifle on vaan niin kovaa. Legit, mutta legit, jos tässä video saa 1000 likee, niin tulee Seitti Bigin tai jotain sitten lenssiin kautta. Mikä tää on? Missä tää on tällä hetkellä? Tää on leisin päällä joku UFO-laite. Mä en oo ikinä nähnyt tollasta. Mulla ei mitään hajoja. Oi. Nää on niinku trickshotteja mitä. Oi, tällaisen shotin mä annoin. Ei, mutta ei ole headshot. Mä annoin headshot snipun. Se oli niinku niin nätti. Mä haluan näyttää sen teille, mut tuot likee. Hei, se on susta kiinni. Jos on tuot likee laittaa, niin laita tuot likee. Kyllä on sen. UFOt taas pelleille. UFOt on niin OP. Lopeta! Mikä todennäköisyys tossa on? Tossa ei ole yhtään mitään todennäköisyyttä tällä hetkellä, rakkaat ystävät. Mitä viitalla oikeesti? Lentokone is the best. Anteeksi erittäin paljon. Ai vitsi, mun sattu aivoihin ton aivostuksen jälkeen. Steam Stacks. Mistä näyttää niinku Season 3 peliltä? Ei mitään haju. Let's go Infinity. No jee, onnittelut. Colossal. Tänne tätä aikaa. Mitä? Älä, jos tää osuu tän vielä. Mitä vitsi, kauan toi on tehnyt tota? Ui, ihan aika. Haite ei muuten enää pelissä. Miten joku voi tehdä tollasii? Mitä viitalaa? Wow. Ai että, grappleri plus. Juu. Mikä modi tää on? Only sniper vissii.
Vitsi, kun puhutaan sitäkin pelannut noita limited tammodeja, ne on oikeesti hauskoa, jos on taas nipumodeja myös. Koska mä oon ite tunnetusti ihan sika hyvä nipugaad. Skulltrooperi. Underrated skinny. Skulltrooperi voi jengi edes tiennyt. Silloin kun Skulltrooperi tuli, silloin kun TSM mytkäytti sitä sen jälkeen shoppiin, jengi liikit osti sitä enemmän kuin mitään skinny varmaan. Ostetun skinny varmaan Skulltrooperi, no cap. No capity cap. Ja Skulltrooperi. Mut Skulltrooperi kyllä enemmän. Osutko? Bovilla vielä. Box headshot! Ei ole headshot, mut aika nättiä se klippas sen vielä kaiken lisäksi. Nätti shotti chatti. Laksan booty. Oi! Mä en ymmärrä näitä niinku snipushotteja. Kantaa väistyy. Aa, se oli tarkoitus. Ottaako se fallia tosta muuten, jos kuolee? Koska mun mielestä ykkösellä toi vite ei mitenkään voi poppaa noita. Box. Team Rumble. Aa, UFO shotteja nää vetää nykyään. Okei, no ihan makes sense. Kiitos, että katsoit videon tänne asti. Se olisi peace and love. Seuraa mua Instagramissa. Mua on täältäkin Turkissa. Seuraa mua ja katso, että mitä mä teen Turkissa. Bro.